Moikka. Terve. Onko siellä joku paikalla? Moi vaan kaikki. Jos olet siellä paikalla, niin mukavaa torstai-päivää. Nyt on 28. päivä, eikö vaan? 28. tammikuuta. Miten sun päivä on mennyt? Voit kommentoida siellä chatissa, jos mun ääni kuuluu hyvin tai huonosti, niin yritän tehdä muutoksia, jos ei ole hyvä. Terve, terve. Mukavaa, että sä olet siellä. Mä näen, että muutama katsoja siellä on jo, mutta en näe nimiä enkä näe kommentteja. Siellä katsotaas saisinko mä sieltä itselleni näkyviin. Jos sä kommentoit, niin en näe sitä nyt vielä. Katsotaas nyt, pääsenkö mä tänne foorumille. Joo, ei näy vielä. Mutta ei se mitään. Ehkä mä jossain vaiheessa sitten myöhemmin näen sun kommentit. Mä ajattelin, että tänään puhutaan vähän työkaluista. Ja työkaluja, näkyykös toi vähän heijastaa siinä. Tässä on esimerkiksi vähän työkaluja. Nämä on ehkä sellaisia, joita käytetään enemmän kesällä. Nämä työkalut. Mutta tiedätkö sä, mikä toi tollanen on, jolla voi? No kyllä nyt talvellakin pystyy esimerkiksi, jos vaikka on lunta rappusilla, niin voi vähän. Mitäs tällä voi tehdä? Tällaisella työkalulla. Mitä sillä voi tehdä? Mikä se on se sana? Katsotaas. Mä haluaisin kyllä nyt nähdä sun kommentteja. Joo. Mä laitan tänne itse, että sinne sillä sen nimi on harja ja sillä voi harjata. Voi olla, että sinäkin kirjoitit sinne jo chattiin, mutta mä en nyt vielä nähnyt sitä sun kommenttia. Eli tässä on harja, sillä voi harjata. Voi ehkä harjata lunta tai sitten maassa voi olla jotakin. No, tässä on yksi työkalu. Näkyykö se sulle sinne? Työkalu. Tämä on ainakin minulle ihan tärkeä työkalu nyt. Jo varsinkin, jos ensi viikolla tulee vähän pakkasta, tulee kylmä, niin mä lämmitän takassa. Mä laitan sinne puita ja sitten sytytän tulen ja siellä takassa palaa tuli ja mun täytyy käyttää tätä työkalua, että mä saan puut pieneksi. Mä pilkon puita. Pilkon puita. Tiedätkö, mikä työkalu tämä on? Laitan tuota lamppua vähän eri asento, jos se näkyy sulle paremmin sinne. Näkyykö se ollenkaan? Tiedätkö, mikä tää on? Kyllä, se on kirves. Se on kirves. Ja mitä tällä työkalulla tehdään? Mitä sä teet? Tämä on kirves
Ja kirveellä sulla on iso puu, sä ehkä vähän, sä pilkot puita, sä pilkot puita tai sä hakkaat ehkä halkoja, sä hakkaat tai pilkot puita. Toi on sellainen työkalu, työväline. No niin, nyt mä toivon, että mä näen täältä teidän kommentit, mutta en näe vielä. Mutta kirjoita kommentteja siihen ja kysy siellä chatissa. Eli tämä on kirves. Laitetaan Terve. sieltä pois. No, seuraava työkalu mä laitan tähän. Mä luulen, että kaikilla on tää työkalu kotona. Onks sulla? Mikä tän nimi on? Ja mitä sä teet tällä työkalulla? Mikä tää on ja mitä sä teet tällä työkalulla? Mikä se on? Se on vasara. Se on vasara. Eli tämä on vasara. Mitä sä teet vasaralla? Mitä sä teet tällä työkalulla? Se on vasara. Se voi olla, että näkyy sinulla väärin päin. Mitä sä teet vasaralla? Teetkö sä vasaralla jotakin työtä? Minkälainen työkalu se on sulle? Mitä työtä sä teet vasaran kanssa? Mulla voi olla naula. Mulla voi olla naula. Esimerkiksi tuolla seinällä on taulu, niin mä lyön tai hakkaan nauloja tällä vasaralla. Vasaralla lyödään tai hakataan nauloja. Katsotaas, mä kirjoitan sen tänne. Vasaralla lyödään tai hakataan nauloja. Se auttaa sua, jos esimerkiksi sä tarvitset tai sun täytyy laittaa vaikka tuonne joku taulu seinälle, niin siellä se on ihan hyvä. No, entäs sitten? No niin, nyt mä sain toisen tietokoneen tästä auki, niin mä näen tuolta tietokoneelta teidän. Okei, hyvä, hienoa. Teidän kommentit, koska tässä mä en näe niitä nyt ollenkaan. No sitten on seuraava työkalu, tämän näköinen. Mikäs tää on? Ajattelen, että sulla on ehkä kotona tämä. Mikä työkalu tämä on? Tossa on tollanen säätönappi. Sä voit siitä vähän. Mä avaan kohta, kun sä näet sieltä, mikä se on. Tosta sä voit säätää vähän sitä, että kuinka leveät leuat, puhutaan nämä leuat, niin tällä jakoavaimella on myös leuat, niin sä voit säätää jakoavaimen leuat siellä. Eli tuosta näkyy sen nimi. Joo. Mä laitan sen, niin se näkyy ihan
kokonaan tuossa kuvassa. Se on jakoavain. Jakoavain. Onko sulla kotona jakoavain? Ja käytätkö sä joskus jakoavainta? Ostat vaikka jonkun uuden huonekalun. Jakoavain. Mitä jakoavaimella voi tehdä? Mitä sillä voi tehdä? Ehkä sellainen verbi, jota sä et tarvitse ihan joka päivä. Sä voit kiristää ruuvia. Tai sitten sä voit ehkä avata jonkun. Se voi olla ruuvi tai mutteri. Kyllä, Beverly, se on jakoavain. Ja, joo. Ja sillä jakoavaimella voi kiristää ruuvia tai sitten avata mutterin. Noin kun mä vähän kallistan sitä, niin se näkyy paremmin. Onks sulla tällainen laatikko, missä sun jakoavain ja ehkä muut kodin työkalut on? Onks sulla tällainen? Mikä tää boksi on? Mikä tämän boksin nimi on? Onko se työkalulaatikko vai onko se työkaluboksi vai mikä se oikein on? Ja mitä sulla täällä boksissa on? Mikä sen nimi on? Tiedätkö? Teetkö sä kotona remonttitöitä tai tekeekö sun mies tai vaimo tai naapuri? Kuka teillä laittaa esimerkiksi, no nyt ei näy, mutta mulla on lamppu tässä ja taulut seinään tai vaihtaa lamput tai jos joku menee rikki, niin kenellä on sun perheessä tämä? Mä laitan sen sanan tohon nyt näkyviin, se on työkalupakki. Mä kirjoitan sen tänne chattiin myös. Työkalupakki. Se on työkalupakki ja mulla on iso työkalupakki tuolla takahuoneessa ja mä käytän sitä aika usein. No, tässä on toinen vähän saman näköinen instrumentti, mutta tässä ei ole sitä mahdollisuutta, että mä avaan leuat isoksi. En voi muuttaa sen kokoa, en voi säätää sitä. Niin se toinen oli jakoavain. Tällä on toinen nimi. Se on kiintoavain. Se on kiintoavain, mutta mä luulen, mä ainakin itse voisin sanoa, että molemmat ovat jakoavaimia, mutta se, niitä on kaksi erilaista. Avain kuitenkin. Kiintoavain, se suu ei liiku. Ja sitten jakoavain oli tää suu liikkuu. Tossa on se, mistä voi vaihtaa. Mutta sama funktio, sä voit avata mutterin tai sä voit kiristää, laittaa mutterin kiinni. No, katsotaas, onko täällä vielä joku. Ehkä joskus sä tarvitset tällaisen instrumentin. Tiedätkö, mikä tää on? Sulla on ehkä joku puu. Tai sulla on joku metalli tai joku sellainen, joka ei ole sileä. Sun täytyy ottaa siitä terävät reunat pois. Sä tarvitset tätä instrumenttia. Tiedätkö, mikä tämä on?
Tämä on sellainen, sä vähän teet reunat sellaiseksi pehmeäksi tai sileäksi. Mä annan, tuolta näkyy sen nimi, se on Viila. Se on Viila. Viila on sen nimi, mä kirjoitan sen tänne. Viila. Ja mitä sä teet? Sä viilaat. Joo, kyllä. Sä viilata olisi se verbi. Eli sä viilaat. Joo, hyvä Haider, sä tiesit sanan ja sitten kirjoitetaan se vielä viila, mutta veil, kyllä, se on viila ja sä viilaat sillä. Verbi on viilata. Tää on kans varmaan, mä ajattelen, että tämä instrumentti on aika monella kotona. Onks sulla tämä? Mikä tää on? Ja mitä sä teet tällä? Onko sulla tällainen instrumentti kotona? Mikä tämän nimi on, tiedätkö? Mitäs tällä voi tehdä? Sulla on esimerkiksi seinässä joku naula ja käsi ei ole hyvä. Sä tarvitset vähän enemmän energiaa, vähän enemmän voimaa. Sä otat sun työkalupakista pihdit. Pihdit. Nää on pihdit. Mä kirjoitan senkin tänne. Pihdit. Sä otat pihdit sun työkalupakista ja sitten sä pihtien avulla sä voit ehkä irrottaa naulan. Verbi, mitä pihdeillä tekee? Sä voit irrottaa ehkä joku terävä esine tai naula. Irrottaa. Irti. No nyt sieltä jäi yksi A pois. Mä kirjoitan uudestaan. Kahdella aalla. Ja sitten, onko sulle tuttu sellainen sana kuin irti? Irti, pois. Se on niin kuin irti, pois. Pihdeillä sä voit irrottaa. Joo. Haider, käytätkö pihtejä? Onko sulla pihdit kotona? Hyvä. Vielä mulla on täällä yksi tosi tavallinen työkalu. Onks sulla tällainen työkalu? Tiedätkö, mikä tää on? Mikä työkalu tää on? Mulla on monta. Ja mulla on sellaisia, on tämä on sellainen sileäpää ja sitten mulla on tällainen samanlainen, siinä on niin kuin tämän näköinen pää. Niillä on kaksi nimeä. Kuka tietää, mikä tämä on? Mikä tämän nimi on? Mä autan vähän sen. Voi olla, että sä näet sen väärin päin. Mä kirjoitan siksi tohon chattiin. Se on ruuvimeisseli. Se on ruuvimeisseli. Ja tää on talttapää. Eli tässä on yksi suora pää, se on talttapää. Jos sä menet K-rautaan ja haluat ostaa tämän
Siellä on talttapää, ruuvi, meisseli. Tai sitten, jos se pää on joskus ruuvi, on tämänlainen. Tämä pää voi olla ristipää. Ristipää, ruuvi, meisseli. Ristipää, ruuvi, meisseli. Ja sillä on myös lempinimi ruukari. Se on, tässä on talttapääruukkari, ruuvimeisseli. Onko helpompi sanoa puhekielellä ruukkari? Sama muuten, täällä oli tämä jakoavain, tämä, niin sä voit sanoa lyhyt versio jakari. Tämä on jakari. Ja sitten tämä täällä on ruukkari, ruuvimeisseli. Onko sulla vielä joku instrumentti kotona, mitä sä käytät usein? Onko sulla tämä? On, sanoo Valdemariam. Joo. Mitä sä teet tällä instrumentilla? Mikä tää on ja mitä sä teet tällä? Mä viimeksi tarvitsin tätä instrumenttia, kun mä halusin. Mulla oli joulukuusi. Jouluna oli joulukuusi. Niin mä käytin tätä. Nimi on Saha. Saha. Kyllä, se on Saha. Voit katsoa. Valdemariam kirjoitti ihan oikein tuonne chattiin. Saha. Se on Saha. Ja mitä sä teet tällä? Mä leikkaan sen joulukuusen palasiksi, niin mä en leikkaa, vaan mä sahaan. Verbi on sahata. Mä sahaan. Sahalla mä sahaan esimerkiksi joulukuusen pieniksi palasiksi. Entäs sitten, nyt otetaan. Tää on vähän musta kuva, mutta katsotaan. Tää on, tarvitset akun tai tarvitset sähköä. Tämä tarvitsee sähköä. Tässä on sähköjohto. Ja sitten sä käytät, tää on voimakas instrumentti. Sä teet reiän seinään. No niin, nyt mä melkein sanoin sen. Tiedätkö, mikä tää on? Se on pora. Se on pora, kone, pora. Ja mitä sä teet poralla? Mä poraan. Mä poraan reiän seinään. Mä poraan. Kyllähän, kun se on pora. Onko sulla pora? Mitä sä poraat? Jos esimerkiksi on sellainen seinä, että sä et voi laittaa vasaralla naulaa, se on paksu seinä, niin voi olla sä tarvitset poran. Kyllä, se on porakone, Kristiina, kyllä. Joo. No, nyt talvella me ei tarvita tätä, mutta jos sä asut omakotitalossa tai rivitalossa, niin sä tarvitset tätä instrumenttia. Mikäs tää on?
Mikä tää on? Ja mitä sä teet tällä? Mulla on kaksi tai kolme tällaista, koska mulla on iso piha ja monta omenapuuta. Syksyllä puut tiputtaa lehdet ja mä tarvitsen tätä. Tiedätkö, mikä tää on? Mä laitan vähän alemmas ton, niin sä ehkä näet siitä. Se on harava. Se on harava. Ja verbi tulee tästä sanasta. Kyllä, Kristiina, sä haravoit lehtiä. Eli instrumentti on harava ja verbi on haravoida. Ja Kristiina kirjoitti ihan oikein. Sä haravoit lehtiä esimerkiksi. No, täällä on vielä yksi instrumentti, jolla tämä on tosi voimakas. Esimerkiksi myös joku naula on kiinni tosi tiukasti puussa, tai sitten sun täytyy ehkä rikkoa joku tavara tai sitten ottaa nauloja tai ruuveja irti. Tämä on ehkä vähän harvinaisempi instrumentti. Nimi on hohtimet. Hohtimilla sä voit irrottaa naulan tai jonkun. Kyllä. No, vielä täällä otetaan vaikka yksi tällainen, jossa olet remonttimies tai remonttinainen ja sä olet jossakin rakennuksella töissä tai sellaisessa työpaikassa, missä on paljon voimakkaita ääniä. Puhutaan, että on meteli. Meteli. Tiedätkö, mikä on meteli, jos on kova ääni, niin mitä sä tarvitset sun korville? Mikä instrumentti on hyvä laittaa korvien päälle? Näyttää tältä. Mikä tää on? Rakennustöissä ja ehkä siivoustöissä tarvitset. Voi olla jossakin ehkä liikenne, joku trafiikki, ammatti sä voit tarvita. Tai sitten sä olet studiolla ja on jotakin musiikkia tehdään. Voi olla, että tarvitsee. Katsotaan, onko siellä chatissa. Ei ainakaan vielä näy mulla. Tossa on sana kuulosuojaimet. Kuulosuojaimet on suomeksi. Eli se on vähän eri asia kuin tämä headsetti. Tässä on mikrofoni. Tietokoneella voi olla mikrofoni ja headsetti, mutta tämä on sellainen, joka suojaa sun korvia, että sun korvat eivät mene rikki. Ne on kuulosuojaimet. Kyllähän. Kun. Joo. Onko sulla kuulosuojaimet? Kuka käyttää töissä kuulosuojaimia? En tiedä, näkyykö tästä. Tämä on ehkä vähän huono kuva. Täällä on tällainen instrumentti, jos sä haluat katsoa, että onko sun balanssissa, onko sun esimerkiksi lauta tai pöytä tai joku. Tämä ei näy hirveän hyvin.
mutta siellä on vettä sisällä. Ja sitten sä katsot, että onko se balanssissa. Niin tällä on ihan hauska nimi. Se on vatupassi. Vatupassi. Onko sulla vatupassi kotona, jossa olet ammatti, jossa olet spesialisti, rakennusmies tai nainen, niin sä tarvitset vatupassin. Se on ehkä sellainen ei niin tavallinen. Mä katson, onko mulla täällä vielä. No nyt kun on talvi, mä tarvitsen tätä työkalua. On paljon lunta ulkona. Tämä on toinen ja sitten täällä on vielä toinen tällainen. Kun ulkona on paljon lunta, mitä nämä on ja mitä näillä voi tehdä? Lunta voi ottaa näillä. Mikä tää on? Ja sitten tää toinen. Jos sulla on omakotitalo, niin sä varmaan tarvitset näitä. Joo, moi Rose. Kyllä. Onko teillä tämä? Joo, Rose, kyllä. Tää on lumilapio. Tää on lumilapio. Mitä sä, Rose, teet lumilapio? No niin, hyvä Hanhun. Lumikola. Aivan oikein. Eli tämä ensimmäinen. Tämä on lumikola. Se on lumikola. Ja sä teet lumitöitä. Lumikolalla sä työnnät lunta pois. Otat lumen pois. Sä kolaat. Sä kolaat tai sitten sä teet lumitöitä. Ja tossa on se lumilapio. Lumilapiolla sä lapioit. Mä voin kirjoittaa nämä verbit, eli kolata. Ja se instrumentti oli lumikola. Siellä kirjoititte ihan oikein. Lumikola, sä kolaat lunta ja sitten lapio, sä lapioida. Joo. Lumilapiolla sä lapioit lunta pois ja sitten lumikolalla mä kolaan lunta pois. Tiedättekö, mulla on ihana naapuri. Hän jäi eläkkeelle vähän aikaa sitten ja hän haluaa treenata vähän sporttia joka päivä. Hän haluaa kolata myös minun pihan. Hän haluaa lapioida. Hän haluaa kolata myös minun pihan. Nyt ensi viikolla on taas tulossa pakkasta ja vähän kylmä ja tulee lisää lunta, niin mä luulen, että mun naapuri tekee myös minun lumitöitä ja se on aika kiva juttu. Tykkäätkö sä tehdä lumitöitä? Onko lumitöiden tekeminen sun mielestä hyvää urheilua? Tulee hiki. Hei, mä löysin vielä tällaisen kuvan. Tässä on, nyt näette, tuolla on se ristipää. Siellä on ristipää. Meillä oli ristipää ruuvimeisseli. Niin, mikäs tää on? Onko sulla tämä?
Nää on ruuveja. Siinä on ruuvit ovat ehkä siellä työkalupakissa ja nää tässä on ruuveja. Ruuvi. Yksi ruuvi, ruuvit. Tässä on niinku kaikki ruuvit. Johan, hun, kyllä. Ne on ruuveja. Okei, Rose tykkää niin. Se on hyvää urheilua. Ei tarvi mennä kuntosalille, jos tekee lumitöitä. Täällä on kyllä vielä yksi hyvä instrumentti. Onko sulla tämä? Mitä sä voit tehdä tällä? Mikä tää on? Ja mitä sä voit tehdä? Meillä on autotallissa tämä. Ja mä aina pelkään, mun naapurin setä on, nyt hän jäi eläkkeelle, hän on jo yli 60 vuotta vanha ja hän aina haluaa kiivetä. Hän aina haluaa kiivetä näitä pitkin ylös, hän haluaa leikata pensasaitaa. Mikä tää on, tää instrumentti? Onko sulla tämä? Kyllä, han hun. Sä tiedät, sulla on hyvä sanavarasto. Sä tiedät paljon instrumenttisanoja. Ne on tikkaat. Joo, moi Adam Hasan, tervetuloa mukaan. Nää on tikkaat, ihan niin kuin han hun kirjoitti tonne. Mitä sä teet tikkailla? Miksi sulla on tikkaat? Mitä sä teet? Miksi sä tarvitset tikkaat? Miksi joskus tarvitsemme tikkaita? Sä kiipeät. Sä kiipeät sinne. Esimerkiksi talon katolla on joku probleema. Sun täytyy korjata jotakin. Tikkaat. Ja verbi on kiivetä. Mutta se on vähän vaikea verbi, kiivetä. Sitten jos puhumme, että minä, niin mä kiipeän. Mä kiipeän ylös ja alas. Ylös ja alas. Jos mulla on tikkaat, mä kiipeän ylös katolle. Joo, kyllä Adam Hasan, jos sä haluat mennä ylös. Jos sä haluat mennä ylös ja sitten sä haluat tulla takaisin alas. Silloin sä tarvitset tikkaat. No täällä oli tää toinen vielä, mitä halusinkin näyttää teille. Meillä oli ruuvit, mutta mikäs tämä on? Meillä oli vasara. Vasaralla me hakkaamme tätä. Ehkä seinään. Tuolla on. Missä se on? Tuolla. Tuolla. Siellä on taulu. Haluamme taulun seinään. Terve Karim. Onks teillä näitä kotona? Ja mitä sä teet näillä? Mulla on aika paljon näitä tuolla mun työkalupakissa. Hyvä. Hanhun tietää kaikki. Joo, Adam, hyvä. Se on naula. Yksi naula tai sitten kaikki naulat. Joo, on nauloja. Ja vasara oli se, millä me hakataan näitä nauloja. Kato taas, löydänkö mä vielä sen vasaran. Tossa oli vasara. Vasaralla me hakataan nauloja.
seinään. Sitten meillä oli ne pihdit, jolla me otetaan niitä pois. Nyt täällä on paljon sellaisia, no ehkä toi, tossa on vielä se, me puhuttiin jo, mutteri. Siinä on mutteri. Sillä jakoavaimella voi esimerkiksi avata tämän mutterin tai joo, voi kiinnittää asioita. Siinä on mutteri ja sitten joskus tarvitset, tossa on prikka. Se tulee sinne mutterin väliin. Se pysyy paremmin kiinni. Moi Leon, tervetuloa mukaan. Ihan kohta lopetellaan. Me ollaan oltukin jo aika pitkään tässä. Paljon instrumentteja voi olla siellä. No, otetaanko vielä yksi? Nyt mä kysyn vielä yhden. Mikä tää on? Jos sä haluat käyttää tätä, haluat mennä K-rautaan ostoksille, niin mitä sä kysyt? Mikä tää on ja mitä sä teet tällä? Mä luulen, mulla on täällä, tossa on vielä vähän erilaisia malleja. Mikä tää on ja mitä sä teet näillä? Tykkäätkö sä käyttää tällaisia? Viime kesänä, vai oliko se 2 vuotta sitten kesällä, aika menee niin nopeasti. Meillä oli paljon näitä mökillä ja oli monta ihmistä ja sitten me mökin seinät. Mitä me teimme? Mikä se on se sana? Se on pensseli. Kyllä, Rose. Sä olisit tiennyt, mä just sanoin, kun mä näin, että sä kirjoitit. Se on pensseli. Ja mitä sä teet, Rose, pensselillä? Okei, Adam, toi on hyvä idea, toi harja. Harja on sellainen, mä harjaan ehkä maata. Jos esimerkiksi rappuset on likaset, niin mä harjaan. Mutta tää, kyllä Adam, maalaan seinää. Ja instrumentin nimi on pensseli. Pensselillä mä maalaan esimerkiksi seinää. Mutta myös artisti, taiteilija maalaa. Esimerkiksi mun tytär maalaa tällaisia. Ja pensseli on se instrumentti. Kuusiokolo. Joo, mulla ei, Veldemariam, ei taida olla täällä kuusiokoloavainta. Mä voin laittaa tämän dokumentin teille tuohon chattiin kohta. Täällä ei taida olla kuusiokoloavainta. Meillä oli vaan tää, se on hyvä sana myös, tää kiintoavain ja sitten meillä oli se jakoavain, mutta kuusiokoloavain, jossa ostat esimerkiksi Ikeasta jonkun huonekalun, niin siellä on usein niitä kuusiokoloavaimia. Mut hei, kello juoksi tosi nopeasti ja mä ajattelen, että nyt varmaan olisi aika mennä tekemään iltapuuhia ja mitä sä teetkin. Mä lähden mun hyvällä ystävällä on syntymäpäivä tänään, niin mä lähden käymään hänen pihalla. Menen tapaamaan häntä. Mutta mä toivotan teille oikein hyvää viikkoa ja tämän päivän teema oli työkalut, ehkä enemmän tuollaiset rakennustyökalut, rakennusinstrumentit. Mutta nähdään taas ja oikein hyvää loppuviikkoa. Ja nyt taas pukekaa lämpimästi, tulee vähän kylmempi ilma. Tuossa ehkä ei vielä viikonloppuna, mutta sitten ensi viikolla. Nähdään taas. Kiitos kun olit mukana.